poikasi. Mennään huoltoasemalle. Ahaa! Kuka siellä? Avatkaa, tarvitsen apua. Pitäkää kiirettä, renkaani irtosi. Korjaisitko autoni? Ok, minulla menee tunnin verran. Minä lähden lounaalle. Kun olet valmis, soita minulle. Okei. Pidätkö siitä? Näyttää siistiltä, eikö? Haloo? Autonne on valmis. Olen tulossa. Pidätkö siitä? Mitä tämä on? Renkaat ovat niin isot. Näyttää siistiltä, eikö? En pidä siitä. Ahaa, minä otan rekkasi. Ahaa. Moikka. Okei, moikka. Mitä ihmettä tapaa? Tämä pyörä on kunnossa. Ja tämä myös. Oh! Kaverit, katsokaa. Pyöräni on tyhjä. Mikään ei onnistu. Hallo Dima, tarviin sun apua. Moi, selvä, lähden. Mahtavaa, odotan. Dima! Hei, kaveri! Moi moi! Korjataanko sun pyörä? Mm.
valmista. Kiitos Dima, mahtavaa työtä. Hei hei. Ole hyvä, moikka. Voi ei, mitä tapahtui? Jaa, rengas meni puhki. Oh no! Apua tarvitaan, soitanpa Dimalle. Hei Dima, rengas on puhki. Tarvitsen apua. Okei, tulossa. Selvä, odotan täällä. Hei Dima. Päivää. Dima, en saa rengasta irti. Mulla on idea. Ota tää putki. Hyvä. Yes, hieno homma. Hyvä. Kiitos, Dima. Kiitos vielä. Heippa. Hei hei! Lähti. Mulla on idea. Näytä hyvältä.
hyvä. Missä rengas on? Täällä se on. Okei. Täydellistä. Hyvää työtä. Mitä tapahtui? Voi ei, minun renkaani. Missä se on? Ah. Halo, Dima. Tarvitsen apua. Selvä. Olen tulossa. Minä odotan. Hei, Dima. Katso, menetin renkaani. Auta minua, kiitos. Selvä. Minulla on idea. Ota nämä. Selvä. Nyt mennään. Ota työkalut. Kiitos, Dima. Kiitos, Dima. Ei kestä. Hei hei. Hei.